Taide on itseilmaisua, ajassa muuttuvaa, osallistavaa ja osa ihmiseksi kasvua. Voimme oppia jotain jokaisen nuoren taiteesta. Nuori taide tuo esiin nuorten näkemyksiä ja kokemuksia taiteen keinoin. Näyttelyt, residenssit, työpajat, koulutukset ja tapahtumat tukevat nuoria taiteentekijöitä kehittymään harrastuksessaan. Kulttuurisen nuorisotyön asiantuntijuus syntyy yhteistyössä. Nuoret, taiteilijat ja nuorisotyöntekijät osallistuvat tapahtumien tekemiseen ja sisältöjen tuottamiseen. Aiheita voi ehdottaa kuka vain. Nuori taide kutsuu taiteen pariin uusia harrastajia. Kestävä taiteellinen työ rakentuu kohtaamisista, kokeiluista ja yhteisistä tavoitteista. Nuoritaiteen yhteisö tapaa somessa ja eri paikkakunnilla. Nuorten taide on merkityksellistä nyt ja tulevaisuudessa. Nuori taide on tunnettu erityisosaamisestaan antaen nuorille ääni taidemaailmassa. Nuori taide. Ole visuaalinen. Äänekäs. Kokeileva. Toteuta itseäsi. Ole sinä. Nuoritaide.fi